oikein paljon. Tervetuloa kanavalle. Tämä on Everyday Guitar. Tänään ollaan erikoisviritysten parissa. Käydään läpi datkat, D-vire ja G-vire, avoin vire ainakin läpi. Olen tehnyt muutaman esimerkin. Ja tähän alkuun voisi kertoa semmoisen jutun. Itsellä on alkanut joskus silloin teinivuosina ensimmäinen kosketus näihin avoimiin virityksiin. Johtui siitä, että olin telonnut sormen ja ei pystynyt painaa kunnolla kieliä ja oli joku laastariikin ja semmoista. Niin sitten kaveri sanoi, että no laita sun kitara semmoiseen avoimeen vireeseen, eli voisi niinku yhdellä sormella soittaa sointuja. Eli tässä on yksi näkökanta tähän asiaan. Ja toinen näkökanta on, sanotaan, singer-songwriter-tyyppiset, kuin esimerkiksi joku James Taylor tai sitten rockikukot, Keith Richards, jotka on ollut hyvin tai ovat hyvin näiden asioiden kanssa myöskin pähkäilleet. Eli avoimet vireet kitarassa on ihan in ja se voi olla tosi inspiroivaa. Niin käydään nyt tässä pari tämmöistä esimerkkiä läpi. Ja tämä on niin kuin siinä mielessä helpompaa kuin ajatteleekaan. Eli tähän pääsee kyllä hyvin sisälle tähän juttuun, mutta tietysti tässä sen jälkeen, kun laittaa kitaran toiseen vireeseen, niin ne sointumuodot, mitä on oppinut, niin ne ei enää natsaa, eli pitää rupea. Kitarasta tulee siinä kohtaa niin kuin uusi soitin. Sitten tuli mieleen, että Suomessa biisinikkari, yksi kuningas näistä on tietysti Gösta Sundqvist, ja hän ilmeisesti myös käytti avointa virettä kitarassa sävellellessään. Raittisen Jussi on yksi, joka käyttää avointa virettä. Sitten nämä, jotka soittaa putkella tai tämmöistä blues-tyyppistä, finger-pikkaustyyppistä musiikkia, niin siellä on hyvin usein käytetään avoimia vireitä. Saadaan tavallaan kitaran ääni isommaksi. Ray Cooder on hyvä esimerkki maailmalta. Ja sitten jos menee tuonne popimpaan suuntaan, niin Chris Rea esimerkiksi. Normin virehän on E, A, D, G, H, E. Niin mennään vaikka siihen datkat-juttu ensin. Eli passokieli, tämä kutoskieli passo, lasketaan koko sävyn laskel alaspäin, niin kuin D, E muuttuu D:ksi. Eli otetaan vertailuääntä tuolta D:stä. Siinä meillä on D, A, D, G. Ja H pitäisi muuttuu A:ksi. Eli otetaan taas tuosta vitoskielen A:sta vertailuääni ja lasketaan H A:ksi. Ja sitten E muuttuu D:ksi tää ohuen. Otetaan taas tuolta E:s, passo E:stä. Eli tälleen saatiin helposti kitara vireeseen. Ja tämähän on itse asiassa tämä on modaalinen vire. Teoreettisesti tässä on joku luntasin just tuosta paperista kvartti, pidätetty kvartti. Eli tarkoittaa sitä, että tämä on sussointu, sus-neljäsointu. Eli jos ajattelee, nyt en voisi ottaa tämä normi D:tä, mutta tuonne kun ottaa tuon G:n, niin saadaan niin kuin tämä
Tässä otetaan ihan esimerkki heti. Kahdella sormella tai yhdellä sormella vaan näppäilen. Sitten mennään eteenpäin. Nyt ollaan tässä dad-gad-vireessä. Tästä saadaan D-vire niin, että G-kieltä lasketaan fissään. Me otetaan tuosta fissavertailu. Nyt ollaan D-vireessä. Eikö se ole helppoa? Nyt ollaan tässä D-vireessä, niin mennään takaspäin tuohon normivireeseen. Eli pitää saada uudelleen basso E. Tämä D, joka on nyt D:ssä, niin E:ksi. Saatiin tosta. Sitten A on sama. Fissa pitää saada, eli G-kieli, eli joka on fissassa, nostetaan G-ksi. Sitten se H-kieli, joka oli laskettu A-ksi, pitää saada H-ksi uudelleen. Ja sitten tämä E-kieli, joka on D:ssä, niin uudelleen E:ksi. Nyt ollaan taas normivireessä. G-vire. Näitä voi miettiä muuten silleen, että tai näissä vireissä on se, että on olemassa, että nostetaan ylöspäin, niin kuin esimerkiksi E-durivire. Kaikki vireet, joissa kitaran kieliä lasketaan, on tietysti helpompi sen takia, että ei ole sitä vaaraa, että kielet katkeis. Ja virityskoneistot pitää olla tietysti hyvät, että kitara pysyy viressä, ja näitä kun siirtelee ees taas, niin ennen kuin se pysyy vireessä, niin siinä voi mennä oma aikansa, mutta ja sitten on myöskin hyvä korvakuuntelulle, tai siis että oppii kuuntelee, mitä se pitäisi vire kuulostaa. Eli mennään G-vireeseen. Jos ajattelee, mitä G:ssä on G, H ja D-sävelet. G, H, D, niin mikä meiltä
itse asiassa puuttuu tai mikä pitää saada pois. Nämä kaksi E:tä pitää saada pois. Sitten A-sävel pitää saada pois. Ja loput pysyy samana. Eli tarkoittaa sitä, että taas tämä E-kieli lasketaan D:ksi. Ja sitten vitoskieli A lasketaan. A:sta tulee G. Ja verrataan taas tuonne kolmosen G:hen. H pysyy samana. Ja E pitää saada pois eli D:ksi. Siinä on G-vire. Eli tämä oli tämä Keith Richards vire tai yksi niissä. Se otti tämän passokielenkin pois, tämän kuutospassokielen pois. Ja sitten on käyttänyt paljon noita E-duurivireitä. Saa aika hyvää voimasointua. Tässä voisi ottaa bonuksena, laitetaan toi E-kieli uudelleen E:ksi. Eli voisi ottaa tälläkin, että pitää E:n. Riippuu siitä, että minkälaista musiikkia soittaa, niin tuosta saa hyviä riffejä.
Sitten tuli tämmöinen juttu mieleen, jos otetaan toi tuonne aaks vielä. Toi H-kieli, eli meillä on palasin itse asiassa tähän datkatiin vielä. Eli näin, kyllä näillä virityksillä voi saada ihan hauskoja jippoja aikaiseksi. Eli eipä muuta kuin treenaamisen iloa ja ensi kertaa, ja kuten sanottu, muistakaa turvaväli ja kasvunaamari ja soittaa kitaraa myös kesällä. Ensi kertaa. Everyday guitar. Moi moi.